Olemme sähkörakentamisen asiantuntijoita, joilla on pitkä kokemus erilaisten rakennushankkeiden läpiviennistä. Infrateralla olemme erikoistuneet rakentamaan jakelu- ja siirtoverkkoja ja muuta vaativaa infraa. Toteutamme hankkeet avaimet käteen periaatteella, asiakkaan tarpeet ja laatu edellä. Sitoudumme hoitamaan projektit suunnittelusta toteutukseen joustavasti ja luotettavasti. Olemme sähkörakentamisessa tehokas ja uudistuva kumppani, joka pystyy haastamaan myös perinteiset verkkoratkaisut tuomalla modernin näkökulman tekemiseen. Pystymme omalla konekannallamme toteuttamaan monipuolisesti maanrakennustöitä. Kokenut henkilöstömme rakentaa asiakkaalleen tarvittaessa kaiken tiestöstä kuin perustustöihin. Kaikki laitteemme on varustettu nykyaikaisilla 3D-mittalaitteilla, joiden ansiosta toimitamme asiakkaalle laadukasta ja tarkkaa dokumentointia jo heti rakennusvaiheessa aina loppudokumentointiin asti. Infratieralla on pitkällinen kokemus sähköasema- ja voimajohtohankkeista. Vahvan oman osaamisen avulla pystymme suunnittelun jälkeenkin löytämään asiakkaalle teknisten ratkaisujen kautta innovatiivisuutta ja korkeampaa laatua. Standardit ja spesifikaatiot ovat tarkoin määriteltyjä. Olemme toteuttaneet hankkeita aikataulullisesti jopa vuoden suunniteltua nopeammin. Olemme toiminnan kehityksen avulla onnistuneet löytämään asiakkaitamme hyödyttäviä toimintamalleja, joilla tilaaja säästää niin aikaa kuin rahaa.